Nyt tehdään verilättyjä tai veriohukaisia. Tässä on pikkusen paremmat raaka-aineet, mitä niissä kaupan yleisissä verilätyissä. Eli käytetään naudan verta, 5 desiä. Sitten mä laitan 5 kananmunaa, teelusikka, sipulijauhetta, meiramia, 1,5 desiä kermaa ja suolaa. Kaikki ainekset vaan sekoitetaan keskenään. Tätä naudan vertahan saa kaupan pakastekaapeista tai altaista, siellä missä on muitakin sisäelimiä pakasten kaapissa. Kermaan voi aivan hyvin jättää myös pois, jos haluaa tehdä maidottomia. Tai sitä voi olla myös vaikka 2 desiäkin tässä. Myös mausteita voi laittaa enemmän. Itse laitoin vaan teelusikan jokaista. Myös suolaa oli noin teelusikka. Kaikki sekaisin paistamaan. Jos sulla on sellainen pannu, jossa on niitä pieniä koloja ja voi tehdä niitä pieniä ohukaisia, niin se olisi ehdottomasti paras, sillä tämä taikina pikkusen leviää tuossa pannulla. Ja paistamisessa voita saa olla kyllä tosi paljon. Tulee kaikista parhaimpia sillä tavalla. Itse käytin sitten myös voita tässä veriletun päälläkin. Maistui aivan tosi hyvälle. Tämä oli vähän niin kuin semmoista rössyä. Multa moni kysynyt, että maistuuko tämä veripaltulle. No mä en ole koskaan maistanut sitä, enkä edes tiedä mitä se on. Mutta mä tiedän, mitä on rössyperunat ja siellä on niitä verimöhkäleitä. Niin niitä mä oon syönyt koulussa, se oli meillä perinneruokaa. Niin tämä muistutti aika paljon sitä.